Asiat olivat melko paskas. Laskeuduimme jonnekin, joka näytti parkanon keskustalta. Minua hieman arvelutti, kun Bentley otti esiin dildon. Emmekä edes saaneet pakuaisi parkiin. Karmeliitta kuoli. Tervetuloa takaisin kummelimaailmaan. Viime kerralla olimme ajamassa rotkoon, kunnes Bentley tajusi, että siinä menisi luita poikki, niin hän epätoivoissaan käytti mörin peniskorua aikamatkustaakseen turvaan. Mutta koru olikin tehty kivikaudella ja niin Sly ja ystävät jäivät jumiin kamalaan jääkauteen. Aikakone meni päreiksi eikä sankareillamme ole keinoa pois tästä jurakautisesta esihistoria-helvetistä. Karmelitta myös marssi puolialasti napapaidassa ja minihameessa tundralle ilman puhelinta ja ruokaa, mutta olemme 100% sinut sen kanssa. Onneksi kuitenkin. Onneksi, ja vielä kerran, pelastimme pingispöydän. 10 000. Aika karmea aika, koko paikka on rakennettu luista ja nahasta. Mikä tää raide on? Vietiks me Toothpickin raiteet? Rakennettiks me tää itse muistoksi viimeisestä hetkestä, jolloin ympärillämme oli muutakin kuin varmaa kuolemaa? Tai no ollaanhan me ihan jeesisti tänne asetuttu. Tehtiin lumiukotkin itsestämme, kun ollaan niin veikeitä ja täysissä järjissämme. Tärkeintä on, että netti toimii. Viekää lämpö ja ruoka ja juokseva vesi, mut kuhan netti toimii. Uutiset vain huononevat, Sly. Kaputos humaltua viineistä koko verkin häissä. Mä vieterin kanssa. En oo yleisesti mikään esihistoria-fani. Se on mun mielestä aika tylsä aihealue, mutta jopa minä tiedän, ettei tää kenttä edusta mitään aitoa aikakautta. Tää on tämmönen sillisalaatti, johon on yhteen pakettiin lätkästy kaikki yksittäiset asiat, jotka tavallinen tallaaja tietää esihistoriasta. On jääkausia, on sapelihammaselukat, on luolamiehet ja dinosaurukset. Tyhmennetty versio, mutta Sansaru tekee mitä Sansaru osaa. Ei välitetä siitä. Välitetään sen sijaan eräästä toisesta asiasta tässä kentässä. Hyvin tärkeästä asiasta, sen ehdottomasta pääruuasta. Todellisesta herkkupalasta, ainut asia koko pelissä, josta oikeasti nautin. 1, 2, milloin on sinulle mestariteos? Se on hän! Se on jumalauta hän! Se on vihdoin täällä, Chris! Pelin paras hahmo. Ainut hyvä asia, joka tää paska antoi Sly-fandomille. Yritätkö jotkin huijata Chrisiä? Ja hän on Suomi-exclusive. Enkuks hän on ihan whatever, mut suomeksi... Et osaa tehdä mitä minä osaan! Oi että, suomalainen Sly-fandomihan on ainut Sly-fandomi, jolla on mitään väliä. Suomi, Chris. Ai että. Lai, tarvitsen lisää tietoja tuosta karhusta. Tässä kentässä on ihan hyviä ideoita havaittavissa. Ei pelkästään mitään, Chris on meemi, vaan ihan oikeasti hyviä ideoita. Mutta ne on vaan toteutettu tosi huonosti. Tarinat tarttee käänteitä ja yllätyksiä, eikös juu? Juonen käänteet ja mutkat matkassa tekee tarinoista mielenkiintoisempia. On siis arvostettavaa, että Sansaru Games ajatteli pistää hieman kapuloita rattaisiin ja lähettää Cooperin koplan tahtomattaan luolamiesten aikakaudelle, jossa he ovat avuttomia, epätoivoisia ja puulla päähän lyötyjä. Se on hyvä ajatus se. Maustetaan vähän narratiiviin. Hyvästä ajatuksesta annamme pisteen. Mutta koska toteutus on taattua kuralaatua, otamme siitä pisteestä puolet pois. Kuulin, kuinka Joe mokasi ja Pomo teki hänestä takin sille Le Paradox-tyypille. Sitä Le Paradoxia kannattaa varoa. Kuulin, kuinka se veti yhden kaverin syöksyhampaat irti kuvikseen. Mitä vittua? Pahisten juoninen nerokkuus on tasoa. Täytetään sokerisirotin suolalla ja sitten tervellään vartijoiden kasvoja kiksien perässä. Vissiin nää on hirveimmät ja karmeimmat pahikset, jotka Sly on ikinä kohdannut. Tuo on muinainen pesukarhu! Voisikohan hän olla? Esi-isäni. Ette te voi tollasella logiikalla elää, herra jumala! Sly ja Bentley on niitä tyyppejä, jotka on kadulla silleen, että tumma mies, voisiko hän olla? Ruoka lähetti! Oi perse, kai se on mun esi-isäni sitten, se on pesukarhu.
Minäkin olen pesukarhu. Isoin kysymys tässä kaikessa on, että vaikka Chris on paras, niin miten se on älynnyt tulla just tänne? Edes Sly ei tiennyt, että hänellä on suora esi-isä näin kaukana esihistorian hämärässä. Miten pahikset keksi tulla just tähän paikkaan, just tähän ajankohtaan, varastamaan koukkukeppi just tältä äijältä? Analysoiko ne luolamaalauksia? Hei, tuo karu verellä tehty tahra tuossa kivessä näyttää ihan Cooperin kepiltä, eikö sinustakin? Vielä pahempaa on se, ettei Sly ja kaverit olleet ajattelemassakaan tulla tähän aikakauteen. Se oli täysvahinko. Ne ei olisi varkaiden käsikirjaa seuraamalla ikinä saaneet tietää, että joku härnäisi lain luolamies esi-isää. Jos tätä uskomatonta yhteen sattumaa ei olisi sattunut, Le Paradox olisi voittanut. Tappanut karvakorva ja se olisi ollut siinä. Tapa eka Cooperi. Siinä jos missä olisi vaikutuksia aikajana, eikös olisikin. Mä tykkään ideasta, että päädytään johonkin odottamattomaan aikakauteen ja tavataan ennen tuntematon esi-isä siellä. Miksi piti olla Chris täällä? Miksei vaikka joku täysin Le Paradoxin ulkopuolinen aikalaispahis? Olisi voinut olla semmoinen väliseikkailu niin kuin tarinan keskellä. Mut tosin silloin meillä ei olisi Chrisiä. Haluanko, että pelin tarina on parempi vai haluanko Chrisin? Valintoja. Käy hakemassa tiikerin talia! Upea Sly! Hae se tiikerin talia! Kenttä asu on tiikerin talia. Chris on nylkenyt miehen ja Sly kunnioittaa tämän muistoa pitämällä sitä yllään kuin mikäkin Buffalo Bill ja leikkimällä kuollutta. Mä luulin, ettei ne keksis kankeampaa asua kuin vankilapuku, mutta kynnys on jälleen ylitetty. Kaikki pulmat ja gameplay, mitä tää asu antaa, ratkeaa menemällä mahalleen maahan. Ja hyppäämällä oikeaan aikaan. Miksi joka ikinen asu pelissä, jossa kiipeäminen ja akrobatia on niin merkittävässä roolissa, riistää liikuntakyvyn? Keppi tänne niinku Alicia! Chris ei ole leikki, sä oletta! Se oli kovettu! Juuston tästä saat! Nyt puheisiin pomosi kanssa minut paat! Mä rakastan tätä lorusetta ja se on vitun tyhmä, mutta siksi mä rakastan sitä. Tyhmyydellä on erilaisia tasoja. Suurin osa tästä pelistä on ei hemmetti, tää on tyhmä. Mut sitten tässä on Chris, joka on niinku jes! Vittu, tää on tyhmä! Manu! Kiitos! Toivoinkin, että joku tulisi! Tunneko sinut? Hei, tässä tuli tää glitsi, että se puhuu suomea. Vau, normisti se suoltaa vaan siansaksan gurupuhetta, mutta tällä glitsillä on promilleen mahdollisuus tapahtuu. Hei Arto. Entäs jos kutsunkin sinua Bobiksi? Naama kiinni, torakka! Saimme Bobin. Bob. Slyn luolamies sukulainen. Hän on ihan jees äijä. Esi-isä arvoasteikolla semmonen keski-isä. Hän ei oo täysin Sly Cooper -hiilikopio, se on freesiä se. Keppi on viety kuinkas muuta, mut onneksi hänellä on tämmönen luu, jolla voi yhtä hyvin varastaa kuin Slyn kepilläkin. Ei se startti sitä Slyn keppiä. Mikä meidän ongelma tässä on? Ei meillä ole mitään ongelmaa enää. Mutta nyt se masentunut läski on jumpattava kiipeilukuntoon. Möri toimii valmentajana, onhan hän Koplan lihakset. Sinun pitää kehittää reaktiosi yhtä nopeiksi kuin Möriin, eikä vain ruokapöydässä. Nuudelipizza. Pepperoni suklaalastu burrito. Perusharjoituksia vai? Paras tapa kuluttaa kaloreita on kiduttaa pingviinejä. Pingviinejä, jota vastaan Bentleyllä on joku väkivaltainen vihanpito meneillä. Ne ehkä näyttävät söpöltä, mutta ne ovat häijyjä. Tämän pingviinin kurmotusmontaasinkin hän editoi ihan omiin yksityisiin tarkoituksiinsa. Tämän valmistelu meni 6 kuukautta! Perkele! Okei, Murray. Perillä ollaan. Guru kännykkäkoru. Halpa muovinen Cash Haponista 50 sentillä saatu Guru Koalaa esittävä avaimen perä. Olit vapaaehtoinen, mutta pystytkö varmasti kiipeämään tuonne? Älä viitsi, Bentley! Murray pystyy mihin vain! Murray kokee olevansa heikko ja hyödytön, kun hän ei kykene kiipeämään seinää. Mitä? Et kai tarkoita? Kyllä, kutsutaan Bob. Kiva! Murray joutui vilttiketjuun!
Tämä kanssa on aidon oikeasti hyvä tarinankerronnallinen ajatus. Nimittäin antaa meidän henkilöhahmoille vähän draamaa. Purkaa heitä osiin epäluulojen ja heikkojen hetkien kautta, jotta voimme koota heidät takaisin kasaan vahvempina kokemuksista oppineina. Mutta hän juuri äsken alle 5 minuuttia sitten koutsi Bobin kuntoon, jotta tämä voisi kiivetä jääseiniä. Ja jääseinien kiipeily on hänen erikoisalansa. Nyt olet valmis! Miksi Möri menee kiipeämään jääseinää, kun hän koulutti Bobin kiipeämään jääseinää? Ja miksi hän masentuu, kun Bob tulee kiipeämään jääseinää? Onko logiikkaa? Ei! Ei ole nälkä. Hui! Vai tältä se siis tuntuu? Ole hiljaa! Nasiran kostossakin on syvällisemmät hahmot. Ja niiden suut ei edes liiku siinä pelissä. Eli niillä ei ole rumia suita. Miten me ollaan tultu tähän pisteeseen? Onpas hienoa! Mitä näin kaiken? Tämä on kirjaimellisesti Bobin ainut hyöty, ainut erikoisuus, mitä se osaa. Mitä se Möri... Mitä Möri... Mitä... Sinä et halua saada sitä munaa naamallesi. Oh my god, mitä et just sanonut. Anteeksi, huoria tulevaisuudesta. Nyt et Bentley, nyt et aloita, nyt et tutustuta luolamiestä munahuumoriin. Saamme joka päivä kärsiä siitä, ettei täysin viattomia arkikielen sanoja voi enää käyttää, kun sinun kaltaiset perversit vääntää niistä kaksimielisiä seksijuttuja. Munat, makkarat ja piirakat pilattu. Tuleminen, oleminen ja meneminen, kaikki pilattu. Nykyisyys on jo viturallaa, älä tee tätä menneisyydellä. Onpas iso lintu. Arto? Arto, sä unohdit sen äänen. Tää ei oo käyttistä, Arto. On mentävä ylemmille pesille. Ei huolta, onnistu. Arto, nyt helvetti. Nyt ei mikään suju, ei juoni, ei duppi, ei peli. Me tarvitaan lisää grisiä. Lopetetaanpa tällä kertaa, ennen kuin menee vielä pahemmaksi. Ehkä Chris pelastaa minut ensi kerralla. Masis Möri maleksii modernille lääketieteelle tuntemattomien esihistoriallisten supervirusten kyllästyttämässä hiiden kirnussa. Hän vilkuilee sivusilmällä luolamaalauksiksi kutsuttuja kirkkoveneitä. Huokailee syvään pahaa oloaan. Mieli on mustana. Hän yrittää löytää uusia urotekoja suoritettavakseen, ennen kokemattomia keinoja parantaakseen siipeen saanutta itsetuntoaan. Möri löytää muinaisen jääseinämän, joka on tarkoitettu rikottavaksi Sly Cooperin paskaisella vankila-asulla. Möri tietää, ettei ole Slyn vertoinen varas, mutta kykenisi taatusti näyttämään yhdelle kalikkapalikalle, mistä kanapissi. Hän suorittaa jykevän, määrätietoisen polkaisun. Ja tadaa, onnistuminen. Möri todistaa olevansa Cooperin mittainen tekijä jääseinien kurmattamisessa. Möri lähtee iloisesti pinkomaan kohti turvataloa näyttääkseen ystävilleen, että kyllä läskistäkin löytyy vielä hieman lihasta.